Me ollaan Sofin kanssa tultu nyt tallille ja me ajateltiin nyt sitten toteuttaa tää iltatallipostaus. Nyt loppui Sohvilta tunti. Tässä ei taaskaan näy yhtään mitään. Se nyt on sivuseikka. Taas me ollaan menossa talliin ja sit Sohvi purkaa Ponni ja Miela jakaa heiniä. Sinne meni Poni. Itse asiassa tallissa on tällä asetuksella aika hyvin. Miela jakaa heiniä. Ja meikä on hauskaa. Nella jakaa heinää, ei kyllä taas näe yhtään mitään. Saksilla. Jaat se niillä saksilla heinää. Ja... Sitten alas. Nella mennään. Nyt lakasen täällä. Tän lattian. Tää nyt ei näytä tässä kamerassa. Tää ei näytä tälleen hirveän likaiselta, mutta sitten kun kattaa kameran läpi, niin on. Ja sitten Janka kattelee tossa. Et sillain. Nyt laitetaan kameran itäkseen kuvaamaan. Nyt jään kaurat. Ylös kirahut. Ja mä jaan tosiaan Japanilaan. Mä yritin kuvata, mutta mä en todellakaan tiedä mitä siitä näkyy. Nyt on kyllä taas jutut meidän jutut sitä luokkaa, että nyt jo viittiinkö edes julkaista tästä vastausta. Pesijövuoro. Eli Nella lakastas loppuun käytävän ja meikä kävi asettaa vaikka. Tuolla on varmaan lisää ampereita. Mut minä laitan nyt tässä maksuja. Laitetaan tallin ovet kiinni ja... Sitten me käyn juoksemaan sitä noin tänne talolle ja sitten me lähtee. Moikka! Moikka! Pieni lisäysvelentti ja näkyykö toi tässä, mutta ei tää ole 13,5.